I couldn't sleep. Whenever I'm excited about something, I couldn't sleep. Just about everything is fixed now. I mean, there's a couple of things still to go, but hey, you still have an hour and 45 minutes. Hääparin Kirhe, Kaasu Sari ja hyvät juhlavieraat. Minulla on suuri ilo ja kunnia toimia tässä hääjuhlassa Sulhasen Jyrkin virallisesti nimittämänä bestmania. Luen puheeni paperista, sillä minua jännittää aivan käsittämättömän paljon ja tilanne on muutakin ainutlaatuinen. Tämä on elämäni ensimmäinen kerta bestmania. Puheidenpitokokemukseni on rajallinen ja rajoittuu lähinnä valmiiksi kirjoitettuihin asiapitoisiin pamflettityyppisiin lausuntoihin ja kuulijakuntana viime aikoina on ollut enimmäkseen eduskunnan talousvaliokunta. Juhla- ja onnittelupuheen suorittamiseen tässä siis paineita. Ja koska melkein paniikki iski, niin tein hieman taustatyötä ja selvitystä. En tiedä kuinka luotettavia protokollalähteitä seurasin ja selasin, mutta tiedoksenne, että bestmanin toimenkuvaan kuuluu pitää hääjuhlassa niin sanottu ensimmäinen maljapuhe, ja tämän jälkeen vapauttaa puheidenpito siten, että tervehdyksiä hääparille, samoin kuin mukavia maljapuheita, voivat spontaanisti pitää kaikki juhlavieraat. Huom, kaikki juhlavieraat. Lähteeni mukaan hääjuhlaan sopiva puhe on juurikin sopivan pitkä, sisältää kiinnostavan aloituksen, selkeän keskikohdan ja vieläpä loppuhuipennuksen. Hyvässä puheessa on lähteeni mukaan lisäksi sopivasti historiaa, sopivasti nykypäivää, tunnetta, yllätyksellisyyttä, paljastuksia ja se on vielä kaiken lisäksi ainakin paikoittain hauska. Tässä vaiheessa lopetin asian perehtymisen ja soitin Jyrkille. Päätin konsultoida sen sijaan Sulhasen kanssa, joka on tässä tapauksessa asiakas. Konsultoinnin ja tartoituksen perusteella sain omittua Sulhaselta kaksi toivetta liittyen nyt tähän suorittamaan toimenkuvan mukaiseen tehtävään. Ensimmäinen oli se, että puhe on aika sellainen lyhyt. Ja vaikka mulla näitä papereita on tässä aika kiva nivaska, niin aion sen toiveen kyllä Jyrki toteuttaa. Sivumäärää lisää se, että piti printata aika isolla fontilla, koska en ole edelleenkään saanut aikaiseksi hankkia niitä lukuja. Tiedän, että Sulhaselle numerot ja tietty systemaattisuus edustavat äärimmäistä romantiikkaa. Ja kerrottakoon, että puhe sisältää vain 940 sanaa ja olen sen kellottanut. Tämä tulee kestämään enintään 8 minuuttia ja 14 sekuntia, riippuen siitä, kuinka paljon takeltelen ja kuinka monta kertaa joudun hengittämään sisäänpäin. Toinen puhetta koskeva toive ja lupaukseni Sulhaselle oli, että puhun kolmella kielellä. Jotain tällaista oli odotettavissakin, Jyrki on aina pitänyt ihmisten haastamisesta. Joka tapauksessa se, että lähinäkö alkaa olla mennyttä ja uudet tilanteet saavat pakan hieman sekaisena, kuitenkin vain todiste siitä, että tässä itse kukin aletaan olla aikuisia. Meistäkin Jyrki tuli aikuisia, sitten loppujen lopuksi vaikkei kukaan, ei edes välttämättä rakas äitisi, saati rakas isosiskosi, olisi siihen koskaan uskonut. Ja oikeasti siis tarkoitan, ja olen juuri nyt, varsinkin tänään sitä mieltä, siis sinustakin on tullut aikuinen.
fiilistelen vauhti korjaa virheet -tyyppistä menoasi opiskeluvuosina ja toisaalta nyt katson sinua ja viehättävää vaimoasi. Voisin todeta, että sinusta on tullut vieläpä elämää rakastava aikuinen, jolla on rohkeutta tehdä isoakin päätöksiä elämänsä osin. Olen ylpeä sinusta ja olen iloinen, että olette löytäneet toisen. Ja kaikille tiedoksi, jos ette huomaa, että nyt aion laittaa kieltä, eli norkasta. And we still prefer the food the same way. So that is something that we really took home home with you. Congratulations. Very welcome to our family.
And you either. But we are here to be this happiness day. Mayuri for 15 years. You can speak this, in Finnish. In this and that, yeah. Okay, suomeksi sama. Mayuri tietää tarinan. Viime vuonna me tapailtiin vähän useammin ja useammin. Mutta joka tapauksessa me kuitenkaan oltu yhdessä. Tuossa joulun aikaa, johtuen siitä, varsinkin vanha työnantajani juoksutti mua ympäri maailmaa, me ehtin niinkään. Jouluaikaan mä päätin ottaa vihdoin viimein vähäksi aikaa vapaata. Soitin Reille, että mä olin Taimaassa, tuu sinne. Sitten me ruvettiin etsiä lippuja. Niitä ei oikeastaan löytynyt järkeviä lippuja mistään. Mä soitin Finnairille, että mä oon ollut kultajäsen 20 vuotta. Mä ikinä käyttänyt pisteitä. Nyt mä tarvin, että mä saan mun tulevan vaimoni tulemaan tuota Kreikillä tietysti siitä, että mä saan näin. Se oli tosi ystävällinen ihminen siellä, että sanoi, että no, niin kuin tiedät, että ei nyt tälleen järjesty, mutta annahan nyt kun on näin joulu ja kaikki ne yrittää. Sitten soitti mulle puolen tunnin päästä takaisin. Hän sai näin lipun. Sitten Rei tulee. Ne liput ei ollut kuin Bangkokin asti ja mä olin Samuilla ja Rei lähti tulemaan. Bangkokista ei saanut Samuille minkäänlaisia lippuja sille päivälle. Rei ajoi autolla 500 kilometriä keskellä yötä. Et se pääsi lautalle, viimeisellä lautalle ehkä varmaan niin kuin viimeisellä minuutilla. Ja tuli. Ja kun se on raukkaparkka hukannut vielä niin silmälasinsa, niin sillä on vaan aurinkolasit, jos on suurennukset. Kyllä aurinkolasit päälle. Joka tapauksessa istulta lainatussa. Religious, can you believe that? And I'm not, so we kind of compromised.